Tässä on saksalaisen Makrosysteemsin VLAB Motion videoeditointikortti Amicalle. Tällainen ysäri-ihme. Se on nyt tollasessa Zorro 2 adapterissa kiinni Amiga 500 koneessa, jossa on tollanen 68030 kiihytinkortti. Mulla oli ajatuksen, että mä tekisin lyhyen videon siitä, mitä tää Singlairi tuottaa ruudulle. Eli se on kytketty ton niin videolähteeksi tuohon korttiin. Ja sitten outputtiin se kortti työntää tällaiseen pieneen peruutuskameran monitoriin. Eli toi on Kiinan 20 ihme, mutta on oikeastaan aika näppärä. Toi toimii kaiken näköisissä retrovehkeissä. Sitten voi vähän mainostaakin, se on sen verran näppärä. Ja nyt jos mä katson tätä ohjelmaa, millä mun pitäisi pystyttää tekemään, niin täällä projekteissa on kaiken näköisiä vaihtoehtoja. Eli tämän mukaan tää pystyisi niinku tuottaa myös MPEG-video ja purkamaan sitä myös, mikä on ihan kohtuullinen niinku saavutus tämän ikäiseltä laitteelta. Ja nyt jos sitten katsotaan täältä videosettingsesta, niin täältähän niinku voidaan valita nämä videolähteet. Eli tuossa olisi myös S-video tai sen näköisiä inputteja ja outputteja. Ja jos mä valitsen tuosta ton nyyseen, niin sieltä häviää signaali. Kun mä valitsen ton, niin se ilmestyy takas tonne. Mut nyt jos mä yritän tuosta Singlairista äänittää jotain, niin mä olettaisin, että jos tää skene-kontrolli ja tästä vaan niinku lähtisin menemään, niin tulee, että videosignaali ei sisällä odd ja even kenttiä. Ei mitään hajua. Osaisikohan joku tähän neuvoa jotain? Kiitos.